Ja joulukalenteri 5. luukku. Nythän on täällä remonttikin valmis ja tapetit on seinille ja siltä se nyt näytästä. Ja sitten lähettää aikaisemman luukut. Eli aikaistaa 4. ja 5. kun se jäi nyt, kun oli siellä sairaalalla, niin otetaan 4. ja 5. lihakalenterista auki. Sieltä tuli hapaa, mieto chili ja 5. luukusta savu. Tämä on kanssa tämän savu yksi. Savumakuinen sen nakan rinnalla, niin yksi minun lemppareista. Savu ja mieto chili. Semmoset oli 4. ja 5. luukut ja siellähän on tarinat. Ja tosiaan siellä on ristinnolla peliikki. Täällä on tämmösiä... Täällähän lukkoi, katsokkeepas, niin ristinolla ja sitten lukkoi, että pelihenki, häviäjä on paskeja ja joutuu maksamaan pelivoittaneelle 1000 euroa. Semmonen peli on sillä takaa. Siinä sanotaan suoraan, että häviäjä on paska. Joo, elikkä sitten vielä niin kiitos kaikille tuota onnittelusta ja poika tosiaan syntyi ja sitten odotellaan, että pääsee vielä poika kotiin sieltä. Niin. Näin, mutta kiitos kaikille onnittelusta, kun ei kerkiä yksitellen kyllä vastata niihin. Niin. Kaikille ja ei muuta kuin jatketaan tästä harjoituksia eteenpäin ja meikäläinenhän on nyt sitten isyyslomalla, niin sillä mennään tässä eteenpäin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.